No niin, moi moi. Ja nyt mä tässä tutoriaalissa ajattelin esitellä mun tekemää classifierejä, jonka tehtävänä olisi määritellä uutisartikkelien kategoriat. Ja mä käytän tässä, itse asiassa mä käytän tässä useampaa classifieria, tai on testaillut useammalla, mutta niin kuin nyt niin kuin pääasiassa justiin tällä Random Forestilla, josta puhuttiin viime kerralla. Eli käydään, mä oon kirjoittanut tämän koodin jotain puolisen vuotta sitten. Silloin kun suoraan sanoen opiskelin näitä juttuja, niin tää on tällainen yksinkertainen. Mä katsoin mallia muutamasta paikasta, mutta itse asiassa tämä on aika pitkälle mun omaa koodia, siis sillä lailla, että mä en ole suoraan tätä kopannut mistään. Elikkä katsotaan mitä tää on niinku, minkälainen tää on. Ja mistähän aloitetaan tosta data to CSV. Elikkä tää muuttaa mulla on tällainen data täällä, elikkä mä oon BBC:n sivuilta. Tällainen kuin BBC dataset löytyy netistä. Löytäisinköhän mä sen tähän hätään tästä nopeasti uudestaan. Tuolla mä oon tehnyt jotain testejä. Se taitaa olla tässä. Joo, BBC dataset. Se on tää raw text file, on se mikä mulla on tossa. Ja siellä mä oon tainnut sen ladatakin tuossa, joo. Ja siellä on niinku business, entertainment, politics, sportti ja tekki. Ja sitten mä oon lisännyt sinne vielä omalla, mä tein tämmösen nettispiderin kautta crawlerin, siihen mä en nyt tässä kohdassa mene, mutta siis semmoisen, joka katteli newsfeedistä, siis uutispalvelimelta uusia artikkeleja ja teki ne samanlaiseen muotoon kuin tässä. Ja elikkä mä lisäsin sinne Science. Ja siellä pitäisi olla mitähän mä sanoisin, montako siellä on. Katsotaan, montako siellä, suurin piirtein mä tein niin, että tuossa mun omassa, että näissä on suurin piirtein saman verran. Ja tässä noin 400, no tuossa on 400, no katsotaan, onko täällä muualla yhtä paljon. Koska meillä on, ei tässä nyt kiirettä ole. Tuossa on hetkinen, se meni varmaan jo yli. Tässä on enemmän, joo, elikkä toi tekki on tossa. Ja tossa on siinä on muutama satanen. Miten paljonhan siellä on siinä mun datasetissä, jonka mä oon kerännyt. Toi Science pitäisi olla niinku, tai siis se on mun oma. Se on vähän nimetty eri tavalla, että se tunnistaa siitä noi tiedostot. Elikkä tässä on niinku tekstitiedostona on niinku yksittäinen artikkeli, se on 413 artikkelia. Ja no niin, eli nyt se mä määritän sinne no näköjään mä määritän sinne importtaan tuo CSV:nkin, mutta mä en näköjään käytä sitä missään, niin mä otan sen pois. No niin, eli mä importtaan sinne pandaksen, sitten mä importtaan sinne OS:n. Elikkä tää päästää mut käsiksi noihin hakemistoihin ja tiedostoihin, enimmäkseen hakemistoihin. Siihen niin kun hakemistopuuhun, omaan tietokoneeseen. Ja ja tässä mulla on kodeksia, elikkä siis mitenkä tätä dataa niin kuin
miten sitä niin kuin tota, eli toi UTF-8 on yksi kodeksi. Eli miten se niin kuin esitet, siis datan esityksiä, jotka tietää video, videosysteemejä, niin siellä on niitä kodekseja. Tämä on sama juttu, mutta tämä on niin kuin tekstille, esitystapoja, miten erikoismerkit esitetään. Voisikas näin sanoa. Ja, tota, ja sitten mä määrittelen sinne, että mistä se hakee sitä datafolderia PPCltä. Sitten mä laitan tänne folderit, että ne on business entertainment. Eli noi, mitä siinä on. Ja tota, sitten mä luen tuossa sen datan. Mä katson sen kodeksi oikein, että mä käytän tota, ja sitten jos tulee erroreita, niin mä välitän niistä. Mä lataan sen datan. Mä lisään sen tonne ton article text, niin mä appendaan sen tonne dataan. Tai siis mä lisään ton datan, eli sen tekstin, mitä mä löydän sieltä. Ja sitten toi article kategori, niin mä käytännössä otan tota, jo näistä foldereista sen nimen. Eli mä otan jokaisen folderin, tää nimi tulee tohon kategoriaan. Ja tota, sitten mä laitan sen, että se data on niinku se artikle, on se artikleteksti ja sitten se kategoria. Elikkä, ja sitten mä vielä printtaan sen tota, datan siihen, että mä näen. Sitten mä muutan sen datan PDF, tai siis pandaksen datafreimiksi. Ja sitten mä muutan sen dataframein vielä CSV-tiedostoksi. Ja tallennan sen tommosella. Eli se tulee mulle näkyviin. Mä käännän ton pois. Ei turhaa siinä haittaa. Niin tota, se tallentaa sen mulle tänne. Täällä mulla on kaikki. Noin. Eli tää nyt ei varsinaisesti liity tähän meidän tota, niin kun teko- tai koneoppimiseen, mutta tämä on niinku sitä datan keräämistä. Mehän ei ole tätä oikeastaan käyty ollenkaan vielä läpi. Näin kerätään dataa siis. Niinku, tai tämä on se, voi sanoa, että tämä on se kaikkein hankalin homma. Että jos meillä on todella hyvää dataa, niin tota, toi treeningi on tosi helppo näillä valmiilla algoritmeilla. Se ei todellakaan ole vaikea. Jos meillä on huonoa dataa, niin me saadaan huono malli. Se on niinku se perusasia. Että jos data on hyvää, että me saadaan semmoinen spideri tai jostain löydetään todella hyvää dataa, niin kaikki toimii. Mutta jos meillä on huono dataa, niin sille ei oikein. Se ei toimi. Riippuu tietysti paljon, tota, tää, niin kuin mä viime kerralla sanoin, niin tämä random forest ei ole niitä kaikkein grantumpia tämän datan suhteen, että se toimii vähän huonommallakin datalla. Eli sitä, mutta jos nerdisneiperia katsoo, niin siinä on tota, meikäläinen nyt sitten sammutti ton, mitähän mä saan sen takaisin. Tuolta, joo. Noniin. No niin, sitten mennään tähän varsinaiseen, eli training model. Eli tämä on se, joka meille nyt niinku, treenaa sen meidän datan. Eli mä määrittelen sinne pandaksen scikit-learnista ton tällaisen, että mä vektoroin sen datan. Mä viime kerralla sitä sanoin, että mä haluan tehdä semmoisen, että mä haluan niinku tekstidataa muuttaa matemaattiseksi, eli numerodataksi, ja tämä tekee sen. Kaikilla tämmöisillä tekoälykirjastoilla on tämmöiset jutut. Scikit-learnilla on tämä, ja sitten tuolla TensorFlowlla on omansa. Sitten Googlella on todella hyvä tällainen kuin Word to Vect. Ja sitten
onko se nyt Stanfordin yliopiston vai Harvardin yliopiston? Mun mielestä Stanfordin yliopiston tällainen kuin Clove. Olikohan se kuin Global Word Vectors vai mistä se Clove tulee, mutta mä oon Clovea ja tätä WordVectia käyttänyt itse asiassa kohtuullisen paljon. Et voidaan katsoa sitten, jos me saadaan tämä joskus nämä perusasiat tehtyä. Mulla on sellainen ajatus, että siis tästä nyt taas avaan näitä tulevaisuuden suunnitelmia. Eli olisi tarkoitus tehdä tämä kurssi nyt valmiiksi, käsitellä nämä perusasiat ja sitten siihen jatkaa, että joka viikko tehtäisiin joku niin kuin vähän isompi video tai sitten tämmöinen isompi systeemi, että vaikka niin kuin yhdessä videossa tai yhdellä kerralla niin kuin vektoroitaisiin joku teksti ja katsottaisiin, että mitenkä sitä pystytään käyttämään, kun se on vektoroitu. Ja mitähän muita suunnitelmia mulla olisi. No, chatbotin tekeminen, no se kuuluu vähän samaan asiaan, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin, mutta tämä niin datan vektorointi tai tekstin vektorointi, siis matemaattiseen muotoon, niin se on niin mulla mun mielestä yksi mielenkiintoisimpia asioita. Mä oon jotenkin aina tykännyt lukemisesta ja on lukenut nuorempana varsinkin paljon. Nyt ei meinaa olla aikaa enää lukea romaaneja, mutta mä oon tykännyt aina niin tekstistä. Et se on jotenkin mulla, tekstin tunnistus on mulla se asia, mistä mä oon niin kiinnostunut tekoälyn puolella ja tehdä chatbotteja ja kaikkea muita vastaavia. No niin, no mutta sitten kuitenkin niin jatketaan tätä. Eli sitten mulla on tällainen kuin textplot ja mä määrittelen sieltä tämmöisen kuin Word. Eli tämä on niin tämmöinen tekstin tunnistuskirjasto. Onkohan mä puhunut tästä jo aikaisemmin? Musta tuntuu, että mä oon maininnut jossain video. Joo, niin olenkin, joo. Joo. Joo, siinä, joo, kun mä siinä. Enpäs olekaan. Mutta tulee seuraavassa videossa, varmaankin. Mä oon nauhoitellut näitä videoita vähän väärin, tai sillä lailla niinku se, mistä tekee mieli puhua. Ja sit mä yritän laittaa ne sillä lailla niinku semmoiseen mielenkiintoiseen järjestykseen. Mä tekstploppia niin katoin yhdessä videossa. Se oli tässä Bayes-algoritmin kohdalla. Se tulee varmaan ensi viikolla, se video. Niin, tämä on kuitenkin semmoinen todella yksinkertainen ja helppokäyttöinen tekstianalysointikirjasto, joka käyttää esimerkiksi Random Forestia ja Naivia Bayesia. Ja NLTK, eli Natural Language Toolkit, on sitten toinen vastaava. Mut niihinkin voidaan mennä sitten, sitten kun tämä saadaan valmiiksi, niin katsotaan sitten näitä. No niin, eli sitten mä määrittelen numpain, ja sitten scikit-learnista, niin toi train test splitti ihan normaalisti. Sitten mä laitan sen tässä random foresti. Sitten mä oon näköjään määritellyt sinne vielä ton triiki, eli siis ton päätöksentekopuun. Sitten mä määrittelen scikit-learnista vielä tänne, että miten se näitä luotettavuusjuttuja. Ja sitten näitä luotettavuusjuttuja on muitakin. Mä oon käyttänyt tommostakin näitä kahta, mutta kun mä en vihti näitä selittää, ne on vähän monimutkaisia tässä. Mä katson hetken jossain vaiheessa, että jos mä selittäisin nämä, mutta mä en niitä käytä sen takia, koska mä en niitä selitä tässä, niin se vaan sekoittaa, että siinä on semmoista, jota mä en selitä. Sen takia mä oon ottanut sen koodin, mulla on se koodi ollut joskus täällä, mutta mä oon ottanut sen pois. Niin ne on muuttunut tommoseksi, että niitä ei käytetä tommosen väriseksi. Sitten mä käytän tällaista kuin Piglet, ja sillä mä pystyn lataamaan, tai siis tallentamaan ja lataamaan näitä modeleita, eli malleja. Eli siis, ja periaatteessa mitä tahansa dataa niin kuin binäärimuotoon Pythonilla, jotka on Pythonilla tehnyt, ne tietää, tietää tämän Piglet. Mutta käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos mä
jos tällaisen ison mallin treenaaminen kestää tosi pitkään ja on tosi työläs prosessi, niin silloin jos mä tallennan sen tämmöiseen binäärimuotoon, eli siis tällaiseksi PKL-tiedostoksi, niin sitten mä pystyn niinku loadaamaan sen suoraan sieltä. Ja mulla on se treenattu malli sillä lailla, että mä voin niinku laittaa, että se mä laitan, että model on se ladattu malli, ja mä voin käyttää sitä ilman sitä treeniä. Eli silloin, jos se treenaus kestää kauan, niin silloinhan ilman muuta kannattaa käyttää tätä. Eli mä teen tämän nyt tähän, vaikka tämän mallin treenaaminen ei varsinaisesti kestä mitenkään kauan. Ja sitten mä käytän tuota OS samaa juttu kuin äsken siellä toisessa. Ja sitten vielä clean data, eli tää on mun oma. Mä voin selittää muuten tän nyt tässä. Eli tää on ihan tämmönen yksinkertainen, että se siistii tän datan, ottaa sieltä erikoismerkit pois ja muuttaa kaiken tekstin niin pieneksi kirjaimiksi. Eli isoilla ja pienillä kirjaimilla ei ole eroa. Niin se muuttaa kaiken pieneksi tekstiksi. Ja sit päästään varsinaiseen. Ehkä mä luon sen datan, siis lataan sen datan sieltä pandastaulukosta tai CSV:stä pandakseen. Sitten mä katson, että se artikleteksti on se datan, niin se artikle sarake, niin se mä muutan listaksi. Sitten se kategoria on se artikle kategori sarake, ja mä muutan sen listaksi. Sitten mä kutsun sitä cleaning dataa. Tossa noin mä käytän textblobin Word-hommaa ja annan sinne ja clean data ja splittaan sen ja palautan sen koko homman tuo. Eli toi poistaa kaiken erikoismerkit sieltä. Mä käyn kaiken läpi. Sitten mä vektoroin sen datan, eli mä luon sinne niitä vektoreita ja luon sinne semmoisen vektorin, mikä poistaa sieltä noin stop wordit. Eli se mulla on suoraan täällä, taitaa olla mutta tosta textblobista tuleva toi. Tai sitten se on tästä scikit-learnista suoraan tuleva tämmönen elikkä tossa on semmosia stop word, niin sanottuja sidossanoja, elikkä englannin kielellä ne nyt on to, and, whom, mitähän siellä muita olisi. Siis semmosia sanoja, missä ei ole oikeastaan informaatiota, että jos ne ottaa sieltä pois, niin sä ymmärrät, mitä siinä tekstissä lukee vielä sen jälkeen. Ja mä otan ne sieltä pois ja vektoroin sen. Sitten mä laitan sen ne x:t, eli sen varsinaisen artikkelin tekstin, niin mä muutan sen niin kuin niihin vektoriksi. Niin kuin vektoroin sen artikletekstin noiden vektoreiden mukaan. Kun mä luon tossa ne vektorit sitä tekstistä, ilman niitä stop-wordeja. Ja sitten mä laitan y:hyn ne kategoria. Ja ne mä laitan numpy-arrayksi. Sitten ihan normaalisti, niin mä jaan sen testi- ja training-dataan. Ja annan sinne 20% testiä ja tuolla ihan sillä lailla, kun on aikaisemminkin tehty. Ja sitten mä tulostan ne ja sitten mä luon modeelin Random Forest Classifierin. Mä määrittelen sinne 300 puuta, 150 on maksimideppi ja yhdellä säikeellä mennään, eli ei käytetä moniajoa. Ja sitten mä treenaan model fitti noilla training datalla ja sitten mä teen ennustukset ennustuksen sillä testidatalla, sitten mä tulostan sen ennustuksen sillä testidatalla, niin sen luotettavuuden.
mä tulostan sen luotettavuuden. Sitten mä teen täällä PKL:llä, että tallennan sen meidän tota data, siis sen meidän mallin sinne PKL Pikle-tiedostoon, jonka mä voin ladata sitten sieltä helposti. Elikkä sitten mä teen tota, mä tarkistan, että jos se on olemassa, jos se PKL-direktori, elikkä mulla on täällä on tällainen PKL, jos ei sitä ole luotu, niin se luodaan, ja sitten kun se on luotu, niin se avataan niin kuin toi WP on tarkoittaa niin kuin write bits, eli se kirjoittaa bittimuotoon, eli binäärimuotoon. Ja tota, sitten mä niin kuin dumppaan sen sinne model.piste, toi F tarkoittaa se, toi F on se toi tiedosto. Elikkä siis mä avaan sen ton nimisen tiedoston sillä F:llä. Ja kun mä käytän tota F-kahvaa siihen, niin mä voin kirjoittaa sinne. Tää on Pythonia osaavalle, niin ihan normi juttu. Sitten mä kirjoitan siihen, että se on tallennettu tollaiseen tiedostoon. Sitten mä tallennan vielä ne vektorit. Ne tekstivektorit, että mä pystyn käyttämään niitä, koska jokainen sana vektoroidaan tietyllä tavalla, eli vaikka joku sport-sana, niin se on nyt vaikka 001 tai jotain muuta vastaavaa. Mä en tiedä yhtään, mitä ne on, mutta siis niin kuin ajatuksena näin. Että ne laitetaan numeron muotoon. Jokaiselle sanalle laitetaan joku numero, jolla se tunnistaa ne sanat. Ei toi tee varsinaisesti sen kummallisempaa, toi vektorointi. Sitten se tallentaa sen samalla lailla, dumppaa sen sinne meille vect-tiedostoon. Ja sitten mä ajan tän train-modeliin ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tää nyt tallentaa, tai tää treenaa sen meille modelin, se ensiksi cleanaa sen kaiken datan siinä. Ja laskee sen luotettavuuden. Luo sen mallin, laskee sen luotettavuuden ja vielä lopuksi tallentaa sen mallin ja ne vektorit, ne tekstivektorit. No niin. Elikkä 96590, elikkä reilu 96% on toi meidän mallin luotettavuus, elikkä se sai noista testidatasta niin 9600, niin se sai oikein. Eli kohtuullisen hyvä. Tietysti meillä on todella pieni tämä datamassa, että tämä nyt ei sillä lailla ole mitenkään kauhean luotettava, sitten jos ihan oikeisiin hommiin lähdetään, mutta jos tähän nyt vuoden verran kerää jotain uutisotsikoita tuolta, että meillä on vaikka muutama 10 000 uutisotsikkoa jokaisessa näissä, niin sitten tämä jo jotain tietäisikin. Ja tota, sitten mulla on tota täällä toi news category model, eli tämä on sitten se, mitä mä käytän. Mulla on tässä noita testiartikkeleja, joita mä justiin äsken tuohon hain itse asiassa BBC:n sivuilta. Ja tota, tässä tämmöisestä niin kuin arkistosta, eli nämä training-tekstit, millä mä treenaan tän, niin ne on kohtuullisen vanhoja. Eli mä en ole ihan varma, että miten tämä homma toimii, jos mä laitan sinne ihan uutta tekstiä, koska näissä uusissa uutisissa saattaa olla oikeasti semmoisia sanoja ja asioita, mitä se ei ole koskaan aikaisemmin nähnyt, niin sekin voi vaikuttaa tämän mallin niin kuin luotettavuuteen. Eli mä määrittelen tänne muuten importiksi sitten Piklen ja sitten sen textblobin taas ja cleaning datan. Eli tuolla Piklellä mä lataan sen. Ja tota, mä lataan sen classifierin. Mä avaan sen tiedoston, sen Piklen. Ja
sitten mä vaan lataan, model on toi pickle.load ja f. Noin yksinkertainen. Nyt mulla on modeli, jonka se lataa tuolta. Elikkä, näytinköhän mä tätä. Elikkä se tekee mulle tänne. Täällä on tää News Classifier PKL-tiedosto. Jos mä avaan sen, niin se on tällaista höttöä, jota ei pysty ihminen lukemaan. Elikkä tää on nyt niinku binäärimuodossa se meidän malli. Mä ladataan se tolta ja sitten mä lataan ne vektorit, ne sanavektorit. Ja silloin, jos me treenataan se isommalla datalla, niin silloinhan meillä tulee nämä vektorit tietysti eri, koska se jokaisen sanan, mikä sieltä tulee vastaan. Jos mä tästä nyt muuten vielä katon, niin tässä on tämä training site, niin tässä tarkoittaa toi, että näin monta niin kun riviä siinä on, eli training site, testing size on tuommoinen 528, eli sillä on niin monta uutisartikkelia, millä se testaa. Ja noin monella se treenaa. Ja tämä taas tarkoittaa sitä, että montako featurea, eli periaatteessa tarkoittaako se nyt sitten niinku sanaa. Niin se varmaan on. Noin monta sanaa sillä siellä on. Eli 20 000 sanaa se tuntee siellä. Eli eihän tämä sanavarasto ole mikään kauhean suuri, mutta ihan kohtuullinen kuitenkin. Ja se lataa sen modelin ja ne vektorit. Ja sitten tätä käytetään tällä lailla, että mä vaan niinku printtaan ton check news type, eli mulla on täällä se, sitä mä en ole vielä käynyt. Eli tässä on tällainen aliohjelma, tai tällainen niin aliohjelma, johon mä annan sen tekstin. Eli täällä mulla on näitä tekstejä, niin mä annan vaikka sinne tuon artikkeli ykköseen, se on sellainen teksti. Niin se ensiksi siivoo sen sillä cleaning datalla, sit se katsoo ne featuret ja niin kuin yrittää asettaa ne featuret niihin vektoreihin, eli tarkistaa kuinka paljon meillä on niillä vektoroituja sanoja ja katsoo sieltä, että miten paljon meillä on ja meillä on toi feature tossa, sitten me tehdään ennustus. Eli me annetaan se model.predict ja noiden featureen mukaan. Eli me katsotaan tästä news-artikkelista, me muutetaan ne sanat, mitä tässä on tässä meidän artikkelissa. Eli tässä tapauksessa vaikka tuossa artikkeli ykkösessä. Eli täällä. Me katsotaan nämä sanat. Ja me muutetaan ne numeromuotoon, eli vektoroidaan. Ja tuossa. Ja sitten me katsotaan, että mitä mieltä tämä on. Niin kun, jos me katsotaan, että se predict features ja toi nollas alkio, eli se ensimmäinen siinä. Niin minkä kategorian sä annat noille vektoreille, mitä me annettiin sulle. Eli siis, kun sillä on training datassa, tietynlaisessa tekstissä on tietynlaisia vektoreita, niin se vertaa niitä ja yrittää tehdä ennustusta, että mitä, kun se saa sieltä uuden vektori. Ja katsotaan nyt, miten tämä toimii noilla tekstisysteemeillä, mitä mä sinne hain tuossa. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Eli väittää, että ykkösartikkeli on business, niin katsotaan, mitä täällä on. Ad sales boost, new partner profit. Mä melkein sanoisin, että tämä on talousuutinen. Joo, kyllä mä sanoisin, että se on oikein. Sitten Tottenham came behind. Eli tämä on varmaan jalkapalloa, eli se on sportti. Joo. Oikein menee. Sitten Theresa May politiikka.
perään tähän oikeasti osaa jotain tämän, mutta sitten nelonen. Etsävän Shadow Dragbone. BBC Musiikka Awards. Kyllä se on varmaan entertainmentti, jos siellä puhutaan musiikkipalkinnoista. Sitten on seuraava tekki. Katsotaan. Sondas Web. Joo. Eli tämä nyt voisi tietysti varmaan, kun tässä puhutaan niinku nettifirmoista, niin tämä voisi tietysti liputtaa varmaan tota talousuutiseksikin, mutta ei tämä varmaan kauhean ohi mene, jos tämän niinku liputtaa tota ei kun siis tekniikka-uutiseksi. Koska puhutaan kuitenkin tekniikasta. Sitten, missä tämä on Eclipse? Eli siis auringon, oliko se viime syksynä, kun se olisi auringonpimennys, vai milloin se olisi, Amerikassa olisi auringonpimennys? No se on varmaan tiedeuutinen, kyllä se. Ja sitten mulla on vielä 7. Joo, third goal, eli 3. maaliin, joo. Ja se väittää, että se on sportti, kyllä. Jukolauta. Tähän toimii. Noniin. Tota, ainakin näillä nyt tuntuu, että saattoi olla hyvä tsäkä näiden kanssa, että en rupea kyllä tähän nyt koittaa, kun saatiin kuitenkin 8-8 vai 7-7 oikein, niin tota, en rupea kyllä tähän nyt sitten enää kokeilemaan niin kuin sokkona uusia, koska se voi olla hyvinkin, että se ei enää toimi. Mutta tota, näitä tätä dataa on tosiaan täällä aika vähän. Millä se treenaa ja millä se testaa, että mitä enemmän tänne laittaa treeniä, niin se tota, tai siis enemmän dataa, niin se toimii. Mutta periaatteessa tässä on niin kuin classifierin pohja meillä valmiina. Eli jos me halutaan muuttaa nämä labelit joksikin muuksi, että se antaa meille jotain muita vastauksia, niin siitä vaan. Ja annetaan tekstiä vaan ja tehdään toi sama homma, mutta annetaan sinne eri data. Niin se tota, niin se pitäisi toimia niin kuin periaatteessa millä tahansa datalla. Eli tässä meillä on kohtuullisen hyvä pohja. Tää on tota, nyt Random Forestilla. Pitäisikö mun näyttää tosta, jos mä mä teen tällä lailla, että jos mä laitan tota, mä otan ton Random Forestin pois. Mä koitan päätöksentekopuuta, eli toi on nyt niinku toi tota puu, ja sitten mä treenaan se ensiksi. Mitähän se oli meillä edellisessä? Se oli 96, reilu 96, siinä Random Forestilla se luotettavuus. Niin tota, katsotaas mitä se nyt on. Se pitää taas mennä se clean data uudestaan läpi, että tää vie nyt jonkin verran aikaa. Eli kyllä tää niinku tää piklaus, niin kyllä tää tässäkin vaikuttaa. No niin, tää on 82%. Eli kyllä toi niinku huomattavasti tehokkaampi algoritmi on toi tota Random Foresti. No, minkälaisia tota, pitäisikö sitäkin koittaa, että minkälaisia tuloksia se antaa tuolla, eli tällä. Sehän meillä on latassa tai tallenti uuden se Piklen, eli se on nyt tämä malli, mikä meillä täällä on, mitä me nyt käytetään. Niin katsotaan, mitä tuloksia se antaa nyt. Se antaa muuten ihan samat uutiset. Nämä taitaa olla aika helppoja uutisia. Mä kyllä katoin, mutta täytyy sen verran tunnustaa, että mä katoin aika helppoja uutisia. Siis semmosia, mitä se aivan varmasti saa oikein. Tää näyttää toimivan ihan yhtä hyvin. Joo, nämä on aika helppoja uutisia. Et varmaan jos sinne laittais vähän monimutkaisempia ja tämmösiä, niin se voisi olla, että ei saatais ihan tommosia tuloksia. Mutta katsotaan sitä sitten jossain vaiheessa. Niin, no, meillä nyt kuitenkin se tota, luotettavuus laski reiluun 8-2 siitä
reilusta 96. Sitten mä laitoin tämmösen passive-aggressive modeli, jota mä en käy tällä kurssilla varsinaisesti läpi. Mut mä oon näköjään testannutkin sen, että se on tota, no tossa on näköjään, mä oon kirjoittanutkin tohon, että toi tota Random Foresti, niin se on yli 96% ja tää on näköjään yli 97%. Mitäs, mutta tää oli yli, no en mä rupea kirjoittamaan nyt siihen, kun mä en muista, mutta se oli yli 80 kuitenkin. Tää tota puu. Mut katsotaan tota, jos me käynnistetään se tota tolla passive-aggressivella. Melkein 98. Et kyllä tää on niinku pikkusen parempi näköjään. Ainakin tämän mukaan. Tää näköjään antaa jonkinnäköisen varoituksen. Jaa, no tää on joku Futuren varoitus, ei. Joo, tää ei. Tää antaa joku noista Python-versioista se antaa joku. Ei varsinaisesti niinku vaikuta mihinkään. Mutta tota, tää antaa vähän paremman arvon ja tämähän nyt varmaan sitten tekee ne kaikki ihan samalla lailla. Siis että se on niinku, joo, jos kyllä sen pitäisi tallentaa se uudestaan sinne ja ladata se uudella mallilla. Näyttäisi ne olevan samat. Mutta kaikilla saatiin pitkältä yli 80% todennäköisyys, tai siis luotettavuus, että se on aika hyvä. Mutta tämä passive-aggressiivi näytti olevan tässä tapauksessa pikkuisen parempi kuin tuo Random Forest, mutta Random Forestkin oli yli 96, että se oli todella hyvä. Joo, tota, se taisi olla tässä. Meniköhän yliaikaa? No, meni aika paljon, mutta tuli nyt selitettyä toi aika hyvin toi malli ja testattua noita eri algoritmeja tossa. Ja täytyy aina ottaa sitä, kun se treenaa sen, niin se on tota, se vie aikaa, mutta tota, mutta tämmösiä. Ja tota, mä laitan tämän mallin, niin mä laitan, tää löytyy multa jo GitHubista, mutta mä laitan sen tänne meidän tota, tämän tutoriaalin GitHubin alle myös. Tää on oikeesti semmonen malli, että mä oon kohtuullisen tyytyväinen tästä. Tää oli kuitenkin ensimmäinen tämmönen iso malli, minkä mä kirjoitin ja mä sain aika hyvät tulokset siitä. Mun ajatuksena on ollut joskus, että mä lisään tähän lisää dataa ja teen tästä semmoisen, että se ihan oikeasti pystyy nyt vähän vaikeampiakin. On ajatuksena jossain vaiheessa ollut tehdä tämä sama homma neuroverkolla, että siellä se olisi sitten huomattavasti tarkempi vielä, jos sen tekisi kunnolla. Mutta katsotaan, tätä voidaan käyttää tätä mallia itse asiassa jossain systeemeissä vielä lisää, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Mutta tota, seuraavalla kerralla mä taidan vielä kertoa näistä tota, metsistä ja puista. Mä katoin, että löytyy tämmönen packing-algoritmi, jolla mä pystyn niinku tähän puuhunkin, niin mä pystyn vaikuttamaan sillä lailla, että mä teen useamman puun sinne. Vähän niinku metsän, mutta se ei kuitenkaan ole metsä, mutta on niinku mahdollista tehdä sellaisiakin puita, mitkä niinku, tai semmoinen malli, mikä luo useampia puita ja sitten ne niinku äänestelee keskenään. Mutta se ei ole varsinaisesti se metsä, niin mä katson semmoista. Ja tota,
sitten mä voin näyttää sitä, mitä se tarkoittaa, kun toi malli overfittaa itsensä, eli opettelee ulkoa sen matskun. Se olisi yksi mitä pitäisi katsoa. Ja sitten tämän packingin lisäksi on sellainen kuin boosting. Mä voin kertoa vielä siitä pikkusen seuraavalla videolla. Eli ne olisi nyt ne, niin kuin ne asiat, mitä seuraavalla kerralla käytäs läpi. Ja sitten jatketaan muihin algoritmeihin, jätetään nämä metsät ja puut taakse. Mutta jatketaan seuraavalla kerralla sitä boostingista ja packingista ja overfittaamisesta ja näistä. Mutta siihen asti niin kommenttia saa lähettää, kysymyksiä ja katsotaan seuraavalla kerralla. Juu, morjesta. Pano väärä nappia.